Eli tässä ekalta radalta niin tänne alas mennään ja tuolla on sitten toi paikka, missä se kori. Tuosta pitää puiden välistä heittää. Ja tuolla näkyykin jo kori ja siellä. Ja siellä se näkyy. Sitten siihen pitää vaan heittää ja siinä se nyt. No niin, nyt me lähdetään heittää tätä sataa, minkä mä äsken näytin teille. Se muuten lähti hyvin. Juu. On ihan näis heitto. Elikkä siis nyt mennään katsomaan, missä mun kiekko on lentänyt. Pitää nyt kävellä hetki tänne päin. Ja jos tulee tälle videolle 10 tykkäystä, niin me tehdään part 2. Ja joo. Ja mun pitää nyt äänittää, että kun nämä äänet meni vähän huonosti tässä. Ja no, kohta siinä on mun kiekko. Ja no, siitä pitää nyt kohta heittää. Oho, mennään kattoo, minne se mun kiekko lensi. Juu. Tää on nyt mun toinen heitto. Ja taitaa olla, joo, on mun toinen heitto. Ja minne se mun kiekko on nyt mennyt? Se heitti mua melkein Missä se päähän. nyt on? Sen kiekko lensi tohon. Tuolla, siinä se on. Tossa on mun kiekko. No niin. Tästä näin. Tässä on mun kiekko. Ja niin. Ja pistetilanne ekan kierroksen jälkeen on 4-4 heitoissa. Ja joo. Heitto tuolla on. Ihan hyvä heitto. Profiikomes, mutta mä tein uuden käyttäjän. Ja nyt mä yritän tehdä yhden videon viikossa. Se on joko sortti tai pitkä. Ja niin. Täällä se on se mun kiekko. Tuollahan se näkyykin jo. Siinä. Se on jotenkin keppien välillä. Ja mennään testaamaan kamera tänne. No niin, minneköhän se mun heitto meni? Tuolla näkyy jo vähän sitä. Tässä on tällainen mettä tällainen homma. Siinä on mun. Siinä missä heitto. Se tuli tohon. Se oli sen kolmas heitto. Eli sinne saa 3 heittoa. Se oli toka heitto. Ja kori näkyy olevan tuolla. Totta jo. No niin, mennään katsomaan minne se mun heitto meni. Tossa on toi kori. Tuolla näkyy mun kiekko. Oho, Finmisen näköjään heitti tohon. Ja siinä on taas se mun kiekko. Ja Joku no, 5. heitto. Sinnehän se. Siinä meni. ja tokan kierroksen tulokset on silleen, että 5-4. Mulla meni 4 heittoa, Finmisellä meni 5 heittoa. No niin, tässä.
tiellä tässä sun kamerassa. Mulla menee jos kototta voittaa, jätä viesti vastaajaan. Nyt mä shutdownaan joka ikisen keikaan. Muistan näitä kun syötiin iltapalaksi suntaa. Musta tuntuu, että on gero, en oo stayminkaan. Baby tietää herää, ne on vasta puolen aikaan. Se tietää miltä tuntuu ihmissutta rakastaa. Kaipaat mulla kun on poissa tekemässä rahaa. Shutdown, shutdown, shutdown joka kaupungissa. Ja Raveen jutun nimensä, et ikin kävele neiti. Vois pullata sut paskaks voi kerran. Pistetilanne 3. kierroksen jälkeen. Mulla 4, Miss Finmisellä 5 heittoa meni. Joo, toi äskeinen suoritus oli aika huono. Niin nyt lähtee uusi heitto. Finmisellä heitto on aika hyvä. Varo! Finmisen kiekko jäi puuhun. Finmisen jäi puuhun. Mulla mun heitto meni tänne. Mitä se kori ees on? Oikeasti, mulla nyt oli mun 3. heitto. Tuolla on toi iso kori. Tää vasta heittää. Mä heitin näitten välistä. Heitin tänne. Aika oikeeta heittämistä. Joo. No niin, nyt mä yritän heittää. Ei ihan mennyt. Tuo sininen kiekko. Joo. Ja missä? 4. kierrokselta mulla meni 5 heittoa, Misellä meni 7 heittoa. No niin, heitäpä. Ei oteta uusi. Uusi yritys. Heitäpä.
No niin! Ihan hyvä. Ja nyt ton äskeisen feilin jälkeen tänne tuli se mun heitto. Ja joo. Mä sain sen takia uuden yrityksen, kun no se nyt lähti tonne OB:lle, niin, eli sinne alueelle, minne ei voi heittää. Mä en nyt tiedä oikein, missä se mun kiekko on. Tuolla on Finmisen tuo sininen. Missä se mun on? Mun ei lentänyt ehkä näin kauas. Tässä, se oli kokonaan tässä. Noin, siinä se. Videon lopussa me esitellään kiekot. Tuolla toi taas punainen kiekko mulla. Korille. On ne aika korin viereen. Nyt mä puttaan tän, koitan putata tän tästä. Ei. Itse. Filmisellä meni jo tonne. Nyt se on pakko saada. Sinne. Tältä radalta Finmiselle heittoja tuli 5. Tää on ja mulle zoomattu. 6. Sinne meni. Lähti vähän huono. Ei se ollut huono heitto. Juu. No niin. Sinne meni. Sinne lensi. Finmisen heitto. No niin, tuolla on kori. Nyt mä heitän niinku tonne. No niin, siinä on kori, siinä on mun kiekko, siinä on Finmisen kiekko. Ja nyt lähtee putti. Ei osu kameraa. Ihan sama. Menikö kamera? Ei tainnut. Ja pisteitä tarvitsee laskea, koska Kallastus voitti tällä kertaa tämän frisbee-kisan, mutta part 2 on tulossa.